Se on Nina täältä kadonneen peruskunnon metsästäjät ohjelmasta, morjes. Makaa täällä Paloheinän ulkoliikunta-alueella. On just tehnyt tässä pientä kuntopiiriä mäkitreenin jälkeen, eli kävin lykkimässä 3 kertaa ylös tuollaisen epämiellyttävän mäen noita tuplakärryjä matkustajilla. Painaa sellaisen vähän reilut 30 kiloa. Ja täällä ei tosiaan ole muita, niin tässä pystyy ihan hyvin köllöttelemään ja juttelemaan. Vähän niin kuin voisi olla, että joku luulisi, että niin kuin blogitekosyynä tässä pötkötellään eikä tehdä kuppipitoja. Mutta semmoisia uutisia on, että vatsalihakset on niin kuin jotakuinkin yhdessä taas, että ovat löytäneet toisensa, että voi niin kuin alkaa tekemään jo kaikkia suoria vatsoja ja sellaisia, jos vaan niin tekisi, että se ei ole kiellettyä. Ja tässä nyt sitten arvo, että mitä hän sitä sitten rupeisi tekemään, että hyviä ehdotuksia otetaan vastaan. Varmaan kesällä käy vähän tälleen lykkimässä ja lenkkeilemässä ja sitten täällä on noita puistojumppia, niin niitä kiinnostaisi testata. Kävin Kuopiossa tosiaan, jos ette ole Snapista huomannut, niin yhdessä sellaisessa mummojen kanssa hikoilemassa ihan perslihakset tuli kipeäksi, että ei voi väheksyä perusjumpan tehokkuutta. Mutta joo, ehkä sitten syksyllä taas kehonpainotreeneihin ja muihin ja katsotaan nyt sen juoksun kanssa, että pysyykö sisuskalut niin kuin paikoillaan vai ei ja tolleen. Mutta ei tässä kai sitten muuta. Otetaan tällainen pieni niin kuin yleiskatsaus, jos mä osaan kääntää tätä niin, ettei... No, en tiedä osaanko. Katsotaan. Mitä näkyy? Nurmikko, meikäläinen. Tuolla on tällaisia kivoja boksikyykkymestoja. Niin kuin jos joku luulee, että nämä on vaan mummoille tarkoitettuja, niin menkääpä boksikyykkäämään tonne noihin laitteisiin. Ja ihan leuvavetotankoa löytyy ja kaikkea, että siinä se. Mutta tässä tää raportti tältä kertaa ja jatketaan harjoituksia.